Markus Piispanen hyökkää. No semmonen monipuolisuus. No, kaksi mestiskultaa on tullut voitettua, että molemmat on kyllä ollut hyviä muistia. No tiukkoja pelejä ja kyllä mä sijoittaisin meidät sinne aika ylös ja mielelläni olisin taas mitalipeleissä mukana. No mä oon aikoinaan pelannut täällä näin ja semmonen kiva kotiinpallu oli kyllä, tuntui hyvältä. Yleensä katon aika pitkälle TV:tä, mutta koitan kyllä jollakin muullakin tavalla olla aktiivinen kyllä ja jää ulkopuolellakin. No semmonen ehkä veistolamainen semmonen päättäväisyys, kun se painaa maalille, niin multa vähän puuttuu sitä. Tullaan katsoa pelejä, että ihan salettiin viihdyttää.